Hyvää huomenta. Puola. Tänään jää hyvästi. Joo, oli aikakin. English, Dutch. What? English. Auto. Ah, ja. Yeah. Okay. Yeah, okay. Yes. Tässä illalla me oltiin ostettu sieltä Frankfurteria. Se ei ollut mitään ihan loistakasta, hirveen sieltä pehmeitä ja tuntui kuin raakaa lihaa olisi syönyt. Se oli saatanasti rasvaa ja sitten kun sitä rupesi ajattelemaan, niin meinas tulla oksennus molemmilta. Se ei ollut hyvää makkaraa. Jännitys ei loppunutkaan ihan vielä satamaan, että tässähän oli vielä lisätehtävä. Elikkä nyt meidän pitää seurata tuolla kulkevaa taksia ja täällä on näitä muita pellejä edessä hidastelemassa. Ja mikäli me kadotetaan toi taksi, me ei löydetäkään sitten mihin meidän pitää mennä. Lähtö vähän viivästyi sen takia, kun eräs älykäs perseenreikä oli jättänyt autonsa ihan meidän autoon kiinni. Se ei siinä sitten sen ihmeempiä tulla. Vieraille muista keittää kahvit valmiiksi. Nyt ei tääkään Opeli voi niinku tehdä mitään muuta kuin perseet. Niin. No ihan tosi perseeniöitä. Aina pitää perseellä. Aina perse edellä puuhu. Perseeseen justi ja nusti tappu. Siinä on meidän väärennetyt liput. Moi. Duvis per dam. Me on väärennetty. Tää onkin melkoinen joulla. Kos voi auto levitä. Muuten parikymmentä metriä vielä. Niin jo. Tuliko signaali? Wiii! Tää nyt se, että 50 ensimmäistä autoa päätyy kilpailla. Joo, ja loput jää Puolaa. Täällä sitä mennään laivan sisällä. Keulaportti. Oiskaan tässä jotain purkkiä, johon se voisi ottaa mukaan. Arvioitu tuloaika Helsinkiin on huomenna aamulla kello 7 Suomen aikaa. Se on kello 7. Pyydämme teitä tutustumaan hyttiovista. On se parempi. Jaksaisi nousta niin aika. Ja vielä, että pääsy autokansille on kiellettyä matkan aikana. Päämäärätön matkamme kohti Helsinkiä. Tai päätettiin palkita itsemme ruhtinaallisella lounaalla. Nyt me syödään kuin oikein ihmiset. Ei olla enää metsänne läpi. Katsokaa. Haarukka ja veitsi. Me ollaan kuolleita. Me käytiin syömässä myrkkyllistä ruokaa. Nyt mennään ottamaan vähän hömppäpömppää. Ja sitten tuodaan tolle tänne. Siellähän se veijari mun takissa oli. Ihana. Sitten otettiin se mehulasi ja... Ja meillä on kuule täällä Tuomokin. Tän toimittaa tehtävä. Ja mä soitan. Kaput, Roland, kaput. Kut. Ja, okei, afide sen. Umeita. Mäkin syön. Muistakaa kaikki lapset syödä huumeita joka päivä. Muuten rauta-armeija teijät lopettaa kaivon. Vi har haft en piano och AB är sitt kaputt. Piano. Ja, det är kaputt.
Yhä huika ehtii vetää vielä. Näytä vitu. Kato näet kuvii. Tein sitä CD-t, sitä ei ole. Näet kuvii, koska katsoo. Mitä tää nyt tää ilta? Tää ei ole ilta vähän kyllä. Nyt tää mennyt vähän niinku... Ei solittu, että tää mennyt. Niinku ei tää mennyt vähän niinku solittu. Siellä oli yksi mies. Kerro tuo mulle. Ei se kertonut mulle mitään. Mennäänkö kotiin? Onks näin kuin 100 koiraa? Eli se on 8 kertaa 16 kertaa 2 kertaa. Kertaan 8. Marco. Marco or Tarek? Yeah. Super good. No need life, no life. Nothing other, nothing other. Eine kleine. Okay. Tuomo has a Biergetranken. Oh, kurwa. Raboże, Skarabeusz. No, zum Teufel. No Teufel, malutki. Ja, small Teufel. Kleine. Kleine, don't ja. Oh, Tuoma to nimi. Tuoma, name. Tuoma. Name, number, aha. Name. Tu. Tuoma. Jaa. Aha. To Tuoma. Jaa. Go. Bomba! Javol, javol. To hoće, kurva, smoking. Smoking, yeah. Smoking okay, mom. Okay. Something scheisse here. Hier sollen etwas zu singen. I am singing now. Singen. Minä soitan harmonikkaa. Sojous nerosiimi. En poli. Na chuj nam svoboda ruskego naroda. To jest. Na chuj. Ja. Jussi, Juta, Nior Patnusi. Kyrpa. Kurva! Perkele! Droge! Yeah, keep it! Get drovje! Lubię pić piwo i dubić! Lubię pić, pić, dubić! Lubię pić, piwo, dubić! Kurwa, mać, pić! Yeah! Enter Sandman! Yeah! Daniel Lyons! Never good. Good drink. Ei saa taas mennä, kun tulee tollan. Mitäs vitu tasa-arvoa tämä on? Jännittää kohta matkasta nyt. Just täällä. Täällä ajoin.